Huomenta, huomenta. Heräsin tuossa olisiko ollut 6 huitteilla? Joo, ja sitten kuule reippaasti pompasin pystyyn. Ehkä vähän sen mä siinä loikottelin menemään. Menin vessaan ja hoisin aamuhommat. Ja sitten tulin kahtomaan tänne, että kun illalla sanoin Kersolle, että mua niin väsyt. Että laittakaa sitten tunnin päästä se takanpelti kiinni. Niin sitten tänne kun tulin olkkariin, niin ihan sillä lailla pikkusen rupesi jurppimaan. Minkähän takia? Ja siitä sitten silippasin keittiöön ja mietin siinä, että onpa ihana tulla kuule puhtaaseen keittiöön. Kunnes muistin, että moi, en minä muistanut eilen tiskata. Ja ei siinä sitten mitään, mutta kompostitkin on viemättä. Moi, hyvänen aika. No, elämä on. Ja sitten näin keittiön pöydällä pullapussi. Mutta kun Jonna kielti ottamasta enää. Pitäis kuulemaan urheilla, jos syö pullaa. No sitten minä muistinkin, että mun kaveri tilas meille kuule tälle päivälle jalkahoihot. Oi että. Niin kovasti jännittää, mutta kun minun kaikille aina vannotuttanut, että älkää ikinä ostako minulle lahjakorttia mihinkään jalkahoitoon. Mulla on niin kamalas kunnos jalat, että eihän niitä voi kellekään näyttää. Pitääkö mun pikkusen yrittää raaputtaa niitä eeltä käsin? Nyt pannaan tämmöstä. Tätäkin justiin sain, niin mitä tässä lukkoo, että pinakollaada. Niin pannaanpas tänne, niin tulloo hyvää mieleen. Aika hyvää makuune. Ei makuune, kun mikä se on? Hajune. Pinakollaada, siis jalat on nyt imuroitu. Sitten mulla on niin monen sorttista kaikenlaista rullaa ja väännintä ja kaikkia raaputusta ollut ja ei se mikään ole tähän korppuihin auttanut. Mutta pakkohan sitä on yrittää. No nyt on kiva. Kuumaa vettä ja täällä on noita pinakollaadan palasia täällä pohjalla. Ja ne tuntuu niin kuin olisi sepeliä. Sullaakohan ne ollenkaan? Pitäisikö vähän yrittää? Eihän näillä tee mitään tämmöisillä vehkeillä. Ei mitään. Apua. Hinkataan nyt jonkun aikaa. Niin, eihän mä nyt muistanut ollenkaan laittaa tähän sinä nyt pesuainetta panna. Nyt se menee se hyvä haju pois. Mutta kai sitä nyt pitää pesuainetta käyttää. Ehkä tämä oli kuitenkin tämmöseen hommaan parempi. Ehkä jalat kestää tämä rapsutuksen paremmin. Tiskiainetta ja pinakollaadaa ja tätä kasvusientä. Siinä on sitten niinku sienet vastakkain. Ei vaan, että mulla ei ole kyllä jalkasientä. Apua, täältä tippuu penkiltä. On kuule otettava. Kunnon vehkeet appuu. Oho. Kyllä oli vähän liika kova homma tuo jalakojen kuntoon saatto. Taikka eihän ne nyt vielä tullut kuntoon, kun sitten vasta se täti tai setä kuka lie, joka siellä liikkeessä ne laittaa. Ja nyt kun on varpaat imuroitu ja
tiskattu ja skrapattu, niin sitten on pantu kolmen sentin kerros rasvaa varpaisiin ja sitten muovipussi, niin kyllä nyt on liukkaat varpaat. Hävettää, kun yleensä minä aina illalla laitan nuo törkytiskit tuosta pois, mutta nytkään en taas sitä tehnyt. Haaveilu! No niin. Minä tässä ajattelin, että tuo kaulin ollut tässä lavuaari ääressä viime joulusta, joulualakupäiviä, mitä silloin kuussa, joulukuun alakussa, milloin me leivottiin niitä pipareita, niin tokko sen enää tässä tarvitsee likasena olla. Että olisi ensi vuotta varten, ensi joulua varten sitten puhtaana. Nämä on ollut viime kesänä kuule rippijuhlissa. Rippijuhlissa käytössä nämä maljakot. Tokko enää puhtaaksikaan tulleen, mutta ollaan tekevinnään nyt tässä, niin kaikki luulee, että minä olen niin jahkera. Saankohan mä tätä kättä? Eihän mä nyt käellä mahu. Se on pantava vaan kuule tiskiharja tuonne sisään. Sinne jäi se sienikin. Mitä tuosta? Otetaan se sieni pois, niin mahtuu harja. Kyllä on komea maljakko. Särkynytkin se on, mutta niin vaan vieläkin pestää. Joo, sitten kuule, aina kannattaa aina nämä pestä nämä maksamakkaran kuoret, kun niitä ei ikinä tiedä milloin tarvii. Kato. Ikinä tiedä milloin tämmöstäkin tarvii. Ja jos jotain puuttuu, niin täältä saa. No en minä näitä oikeasti säästä. Minä otan niistä nuo pois ja joku sanoo, että nyt meni vettä turhaa, kun roskaa pessii. Niin meni. Mutta kun se on minun tapa, näitä tapoja on niin typeriä. Näistä katon nämä. Mitä nämä nyt on nämä lenksut, millä niitä pakkaroita pistetään tulee. Nyt minä vien nämä muovin keruuseen ja nämä minä paan, vaikka niissä pikkusen muovia onkin, minä paan metalliin. Tuonne jää vielä yksi. Ja sitten kun minä niin käteväksi tämän huomasin, niin silloin on naama pesty ja varpaat ja nyt vaan kuule tököttiä siihen ja voi miten kätevää, voi miten kätevää. Ja seuraava allas vaan, sieltä me pestään näin. No hei hei, täällä ollaan kuule ulkosalla ja Tipusille ollaan tuomassa ruokaa. Meillä on vähän tämmöstä hommaa. Ja sitten aamupalaksi on katettu Nessalle ja Nupulle ruoka. Tuuppa Nessa syömään. Nuppu jo kävi hakemassa kanafileen siitä. Ja siitä tulee Nessa syömään. Onko hyvää?
Kauan on pitänyt harkkoilla ja veitteillä opetella syömään, mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa alkaa. Hei, tervetuloa Kauneushoitola Kreettaan. Kaunis- ja terveyshoitola Kreetta Rantanen tekee nyt jalkahoidon Jaanalle. Ai, ihanaa. Se on hoitava, just sitten kuiville jaloille ja sitten jotain niin kuin kovettumia ja yhuttumaa. Ja... Kun se on kauhean väsynytkin, minä menen tuota kotiin ja vien orkkariin ison pyyheen ja vien Mari ja liotan tunnin siellä. Kyllähän tuossa näkeekin, miten kuule nousee semmoinen. Pölyhiimaani. Pakkokin sulla olla tuo naamari. Kyllä on mukavaa. Kyllä sinun on nätit varmaat. Ilka kiittää. Onko tyytyväinen? Joo, kyllä. Ruokahommia, lauantai-illan perinteinen, makaronia täältä tulee ja nakkikastike. Kersat syömään.